Kun Valiolta pyydettiin mua mukaan kehittelemään uutta kaurajuomaa nimenomaan barista käyttöön, niin mä olin ihan tosi innoissaan. On ollut tosi hyvä fiilis olla mukana tässä, kun tietää, että ei olla oikomassa, vaan kehitetään parasta mahdollista tuotetta. Koko ajan baristan näkökulmasta on pyritty siihen, että kaurajuoman tekniset ominaisuudet olisi mahdollisimman lähellä täysmaitoa. Baristalle on tärkeää, että asiakkaan maitovalinnasta riippumatta juoman lopputulos on priimaa. Pehmeä ja puhdas maku on juuri sopivan kaurainen. Ei liian suolainen, ei liian makea. Ja se antaa hyvin tilaa kahvin omalle maulle. Suutuntuma on sopivan pehmeä ja täyteläinen ja jälkimaku on jopa kermainen. Se toimii tosi hyvin sekä espressojuomissa että suodatinkahvissa. Olennaisinta suodatinkahvin kanssa sekoitettaessa on, että kaurajuoma ei hiutaloidu. Tämä tuote ei juoksetu, ei edes vaaleapahtoisen kahvin kanssa. Juoman väri on hyvin vaalea ja vaahdosta tulee lähes valkoista. Cappuccinon pintaan tulee puhdas kontrasti kahvin ja kaurajuoman värien kesken. Oddly Good baristaa kehitettäessä vaahdon rakennetta verrattiin koko ajan täysmaitoa. Lopputuloksena on kaurajuoma, joka vaahtoaa todella hyvin ja hallitusti ja joka tekee todella tasaisen vaahdon.